Pellureja, pellureja. Meitä alkaa nyt. Tai siis... Siis vittu suoraan. Täällä on jossa piossa tossa. No, hakee tommonen load game. Ja... Hong Kong! 97. Jatketaan vähän. Joo. Joo, se on melppä nyt. Tän Guardian nyt satana pallopelejä. Ei, ei vittu oikeesti. Tulee perseeseen syöpä, kun nyt pelaa. No vittu oikeesti, saatana. No, mikä vittu möykky tää on? Asun kivessä. Mitä vittu mä selitän? Okei, okay, ehkä mitäs... Tässä ei ole paljon spesiaalita, mutta toi ukaukas on sulattaa noita. Mut hei, meidän ukaukaa meidän puolella. Se oli hyvin aloitettu peli. No niin, mä taas mukaan katsotaan, kun on mikä kakkutili tän ikinä onkaan. Se on tosi paljon meidän puolella. Mies vittu. Kuole! Sitä minäkin! Viisi päälle myös. No niin, tipun nyt saatana. Eikö mulla on tuo vittu yks suihku vittu? Mennäänkö toi aika loppuun? No niin! Nyt se vaali vaan se... Mennäänkö toi vaan, aika loppuun vittu? Et sillä ei voi tota... Ja mä tää kertaan vähän keskittyisinkin toi kenen otolla. Sä oot toi vittu... Noin. West. Niin. Noin! Mikä? Oi! Tiputas! Yes! Se oli normina suhteen. Ja sit kaveri vaan, mikä? Siit vaan tuli vaan mun pala sieltä. On se meidän. Niin tuolla äsken. Uka näin. Ja mä ollaan pahikseni vain. Mä ollaan pahoja oikea. Päät pois, päät pois. Mä otan pahin päät pois. Ui, mitä sinulla? Tuu sitä nyt. Muuten varmaan. Et muuten varmaan. Perkele. Vittuks naurat siellä. Kato tekee vittu. Rukkaa pesukarvossa tai jotain. Joo. No joo! Joo! Tipu tossa! Mitä? Ei mä voida! Ei me voida! Ei! Me ei vaan voida! Ei, ehkä sit on liian kauan, kun me ollaan pelattu viimeis. Sitten minä tänään vaan. Ja siis me miettii katavarainen vuoro. Sitten joku, mitä? Yks tupatka tauko. Tää meidän se ylipäätään. Vittu! No joo, vittu, toi on niin kutun perseet pelaa täällä Cortexilla. Näit saatana. Spermaa muuta. No perki. Mitä? Osun sees! Oikeesti nää vaan ootaan. Aika loppuu täällä. Et muuta... Varmaa! Ei! Oi vittu! Oh my fucking god! Alusta! Mikä toi tuli? Mä pysty vittu! Mä oon vittu Cortex, mä saan tämmösen yhden vitun turpaa ja sit se vetää aina niskaa päälle se, jos mä... Mitä? Ai, tässä on niinku paikalla. Tummuna tää. Alkaa kyllä niin saatana hyvin. Nyt vartaa turpaa 10-0. Tää mun D-pääri on oikeesti ihan runkko, kun mulla ei toimi nää analogiset. Runkkopää aggressia analogiset. Neljä sekuntia! No, jos tosta näin olisikin mun ilmeä, niin huhhuh. Siis tossa on oikeesti 4 sekuntia. Vittu, koska alia. Vittu. Ne on tosti jättu kattonu mun aamnesia vielä, vittu mä joku. Mitä
Best teammate. Älä. In no, zero. Toi näyttää, mutta helvettiä. Tää oli aika vitu. Menees nyt muualle sen. Poisto sitä korteksia saada. No niin, it's up to this. Ne just täysin muuten, mä näytän aika lailla muutenkin, tos mun tyypit. Vittu Goljatti. Eikö sä oot tommonen vittu karhu? Vittu! It's up to you. You're gonna do it. Helvetin lumipallo. Ei vittu. Kolmas kerta tode sanaa. Hopefully. Tää on niin hyvä ku... Tussa! No mitä vittu mä en sanois maalis? Paljon. Tiputa se. Up yours, motherfucker. Tääkö buukit? Ai sulla! Sit mut on perus! Piti antaa se sille kokolle. Sit kaveri on... Tää on niin vittu läski. On vittu kato mikä kokone. Toi sun rolle mikä päällä sä oot, niin sä oot varmaan 6 kertaa sen kokone. Ei tuu kesän. Tuolla taas muuta niin saatana hitaasti. Mut vittu se tulee voimalla. Jesus. Se siis jos me, nyt ehkä voitettais sitä jopa. Joo. 1. Go! Ui. Mene edes nyt puoles. Mitkä mun myös? Yes! Nyt se vaan. Yes, yes! You did it! Kuka teki se? Aina kun mä kadon tätä ukkoa oikeesti, mun rupee tekee mielikarhu. Haalutta. Tää lähtee Viroon joku päivä. Ottaa ja mehän kaalin joo. Tästä menee vaan Tomasi. Järjen, kova supermarket. Mikä tää on? Onks tää se riparuu paskapökänä? Huomaa, että toi mulla on tullut. Se hankkii pökkö kylmisestä. Energizer. Remember, pick up tos. Ah, toi laittaa olla TNT. Tää on hauska. Tässä on hyvä musa. Tätä tätä neljää vai? Pystyykö tästä pölliä muuten muista alueille? Jos saa käyttää nyt raketteja. Ui vittu. Ja mä teen tän tosiaan pitää varoa. Vittu olet nyt teen tän. Neusta. Joo. Nähdään TNT, en halua nähdä. Ja sitten se laittu niinku se suoraan temmoille. Annat mulle se satana. No voi! Sori. Tuo, ota tuo. Kaks tuolla. Tuolla on tommonen iso taile. Tuu! Oi paska. Paska video. Joo, kyllä me tää voi. Jos me vaan nyt saadaan noit bokseet. Ui, vittu, sieltä tuli tää tommoinen. Ei tasa 50. Joo. Ei kun ei ole. Meni. Noni. Tää on tää intense keksitty. Hei, tehdäänks Mona Lisa? No, seuraat sä mua vittu!
Vittu sä oot kyllä yks saatana Vektumi. Tarviks tässä edes kerää noit bokseja, jos tekee tommosia neljöitä, niin paskeiks. Mä en tiedä. Ei. Ui vittu, nyt sitä boksia tänne. Ei. Nyt sitä boksia tänne. Oma pakin kannan on johtanut. Joo, mä en saanut yhtään boksia vähän aikaa, mulla on äsken ihan vittu hyvä alue. No vittu! Ja sit sä otti ne kengät mun edes. Mulla vittu saan bokseja, ei oo enää alue. Johtaa ne ihan vittu. Ja sit ne vielä ampuu mua noilla hemmetin raketilla. Voidaan voittaa tää. Ehkä. Oikeesti. Kerät nyt pisteet, saatana! Ja olet boksi. Ei, ole ei kaukana! Ei. Meillä on kiva ero. Ei vittu. Onks tää on niinku ihan trial and error? Niinku tää on ihan pullasta kiinni. Älä. No niin, sanot keinä. Suoraan sen minä että... Joo, jos sä teet semmosen neljän, niin sä saat sen suoraan. Musta tuntuu, että sä tulet aina kuseen mun alueen. Sit mä tuun verässä tätä. Mä oon tullut laatikon sen. Ei, kun se on kaiken tullut kokonaan joku muu tulee sinne. Ja suoraan kengät edellä. Joo, jos tekee tommosen ison neljän, niin sit se tuttaa. Joo! Suoraan spannas toi vitu. En mä... Mä voidaan tätäkään vittu. Joo. Et muuten vittu suljeta 57 sekunnin päästä televisi. Ja lois sulla ihan kiva määrä bokseja. Ole ihan puoli. Sattu sulle... No saat... Kaksen. En mä saa tätä vittu. No boksit palaa ihan päin vittuun. Et muuten... Et varmaa! Ei, mä vittiin tääkin. Mulla liian vähän pistää. Ellei. Kengä. Noni, nyt se on tästä. Minä. Oh, ne jokosta. Voitettiin. No niin. Se oli lähellä. Noniin, yksi vielä. Tähän vähän rupee kuumottaa. Vähän joo. Go! Et vittu tuu mun alueella tingota. Sori, mä en vaan... Pappi saa jotenkin nopeammin kuin minä muutenkin, vai? Ui. Mä en ole saatana läski. Vittu huomaa siitä. Joo vittu sä haluut. Tulla pano, mitä rajaa? Just sä otan mut ton raketin. Sillä et niinku X. Meinas oikein hakea, se oli X, niin noin. Jos kerkät saa. Jos pystyy ennakoida sitä mitään. Tos ota toi. Ota se. Ui vittu mikä alue. Et saa sitä täällä. Mennä. Ui lopetus. Ding. Voitettu. Yeah. Noni. Motherfucker. Meni hyvin. Oh, kaunista. No mä haluan nää, kun tollanen Goliatti vetää voltte. No niin, rupes hyppi. No niin. No niin,
me lopetetaan tää episodi tähän ja me mennään seivakkeesti. Joo. Tehdään taas pian. Kiitos katsomisesta ja nähdään uudelleen. Kiitos katsomisesta. Moikka!